Finkin on frendeinä, Nissan. Ja nyt me laitetaan saappaat jalkaan. Jaha, eli istun ja... Istu ja ojenna. Tälleen tää pitäisi mennä aina. Niin, tää menee, sulla on sotilaspalvelija. Tässä Finkin and Friends-historian toisessa jaksossa olemme ottaneet Nissanin keulan kohti Itäkeskusta ja Suomen ainutta IMAX-teatteria. IMAX-teatteri erottuu muista elokuvasalleista ensinnäkin siinä, että valkokangas on valtava ja ulottuu kirjaimellisesti lattiasta kattoon ja seinästä seinään. IMAX-valkokangas on muotoiltu kaarevaksi, mikä tekee kuvasta toden tuntuisen riippumatta siitä, missä katsoja istuu. Lisäksi IMAXin uuden sukupolven 4K-laserprojektoritekniikan tuottama katselukokemus on immersiivisempi. Kuvat ovat terävämpiä, värit kirkkaampia. Samalla huippuluokan 12-kanavainen äänentoisto luo tunteen, kuin olisit itse melkein elokuvassa. Tää Itiksen IMAX-sali on Suomen ihan ykköspaikka käydä tsekkaamassa muun muassa Alienin, Gladiatorin ja Blade Runnerin ohjaaja Ridley Scottin uusin suurtuotanto. Joo, kertoo erästä historian merkkihenkilöstä. Napoleonista. Napoleon varttui Korsikalla todella vaatimattomissa olosuhteissa, mutta nousi silti Ranskan keisariksi ja melkein koko Euroopan hallitsijaksi. Ja jotta mä pääsisin kunnolla sukeltamaan Napoleonin aikakauteen, niin mä tarviin siihen parasta mahdollista apua. Ja sen takia meillä on täällä paikalla legendaarinen Jussi-palkittu pukusuunnittelija Marjatta Nissinen. Marjatta, kiitos, että sä oot mukana Finkin and Friendsin toisessa jaksossa. Kerro meille, että mitä on pukusuunnittelijan työ? Pukusuunnittelija suunnittelee sen maailman taustan, tutkii, hankkii tekniset mahdollisuudet siihen puvustuksen valmistamiseen, kasaamiseen ja että saa sen kuvauspaikalle ja että se toimii siinä kuvaustilanteessa oikein. Vähän tähän liittyen mulla olisi yksi tehtävä, koska mä haluaisin muuttua Napoleoniksi. Ja mä haluaisin, että musta tehtäisiin tällainen samanlainen juliste. Tämä on mulle uusi maailma, tämä Napoleon henkilönä, että muita historiallisia. Olen tehnyt Ranskan vallankumousta, sotia, mutta tämä taas on minulle tuntematon hahmo, että täytyy tutustua. No, mutta kohta Napoleon on tuttu. Mutta jotta me päästään kunnolla fiilikseen, niin sopiiko, että käydään hakemassa leffaherkut ja mennään tuonne IMAX-saliin katsomaan Napoleon elokuvatraileri? Kiitos tästä mahdollisuudesta. What is this costume you have on? This is my uniform. I led the French victory at Toulon. What is your name? Napoleon. Napoleon. Marjatta, sä oot muun muassa tehnyt Tuntemattoman sotilaan, jossa on myös massiivisia joukkokohtauksia ja taisteluita. Niin mitä ajatuksia tää äsken nähty traileri herätti sussa? Että kun ollaan noin vanhassa ajassa, niin kuin 1700-1800, niin sellaista elementtejä ei varmaan ole enää olemassa. Ehkä joitain miekkoja yksittäisiä, joitain aseita, vöitä. Hatutkin varmaan on liian pieniä, ja ei kestä kuvausta. Ja elokuvapukujen täytyy jollain tavalla kestää kaiken näköistä. Ja kun on kysymys noin suuresta määrästä näyttelijöitä ja avustajia, prosessi on aika suuri. Siinä on varmasti kymmeniä rääteleitä, erilaisia paikkoja, joissa valmistetaan nahkaa, uniformuja. Ja tässä mä näen, että on käytetty vähän kevyempiä materiaaleja kuin mitä ne oikeasti on ollut. Joten myöskin tämmöinen istuvuus on niin kuin mukavampi näyttelijöille kuin mitä se oikeasti olisi, jos olisi nämä aikakauden mukaiset vaatteet. Napoleon on aloittanut varmaan eri muodissa. Jos olette nähnyt Marie Antoinetin, niin sehän loppuu siihen mestaukseen siinä, kun kansa nousee. Ja sitten tämä on niin kuin jatketaan siitä giljotiinista eteenpäin. Joo. On valittu juuri se vuosisadan vaihteen Empire-tyylinen, joka meillä on huonekaluissa kustavilainen tyyli. Onko tuohon Napoleonin aikana tapahtunut sitten muodissa jotain käännekohtia? Aika paljon. Okei. Meillähän puuvilla tuli sitten niin kuin Eurooppaan Amerikasta silloin 800-luvulla, joka muutti asioita aika paljon. Tuli miehelle
paita, joka ei ole enää pellavaa eikä silkkiä, vaan on puuvillaa. Ja niin kuin tämmöiset niin kuin kaupankäynnilliset asiat on vaikuttanut materiaalien tuloon. Et ennen tuli materiaalit Intiasta ja Italiasta ja näin. Ja sen jälkeen rupesi tulee Amerikasta ja silloin muuttui kaikki. Nyt ollaan kohteessa niin sanotusti. Eli Minna, kuka olet? Mä olen Minna Grön, Artistiasun omistajaperustaja. Ja me ollaan Artistiasussa ja täällä valmistuksen puolella, jossa meidän ahkerat ihmiset valmistaa esiintymisasuja ja maskottipukuja tehdään myös paljon. Sitten me lähdetään kohta käymään tuolla vuokrauksen puolella, missä on sitten paljon asuja. No niin, ja nyt me tultiin tänne Ompelimon toiselle osa-alueelle. Eli täällä on paljon materiaaleja, kuten näkyy taustalla. Ja täällä on eli meillä on aikamoiset kangas- ja turkisvarastot itsellämme. Ja sitten täällä on tällainen aarrerekki, josta Marjatta osaa kertoa enemmän. Pukusuunnittelijan työhönhän kuuluu myös miekat, puukot, hevosten vaatteet aina sen mukaan, kuka niitä ratsastaa ja missä tilanteessa. Että varmaan Napoleon on ollut monenlaisia varusteita myös hevoselle seuraten sitä vormua, mikä hänellä silloin on ollut päällä. Chevalier-kypäriä tehtiin siellä. Tässä on Suomen värit ja tämä on täsmälleen samanlainen kuin oli Mannerheimin kypärä. Mitä nämä on siis? Nämä on Mannerheimin omat ristit ja nämä on Tuomas Hyrskyn valmistamia, suomalaisen heraldisen seuran valmistamia, joskin replikoita. Ne siis ei ole aitoja. Okay. Vaan nämä kyllä on hyvin aidon näköisiä ja sen näkee täältä nurjalta puolelta, että nämä ei ole aitoja. Onko aitoja koskaan kuvauksissa mukana? On meillä joissain elokuvissa on sillä tavalla, että me on keräilijöiltä joskus omistajilta saatu ja silloin ne on tavallisesti kuvauspaikalla pöydällä, sametin alla, poliisit paikalla. Koska nehän on arvokkaita ja niitä ryöstetään ja jos ne on henkilökohtaisia, ne on hyvin tärkeitä. No niin, ja nyt me tullaan tänne meidän pukuvuokrauksen puolelle. Ja täällä on tällaista show-asua ja maateemoja tässä osiossa. Ja Täällä on siis niinku ihan kaikkea. No täällä on aika lailla kaikkea. Meillä on koruja, kelloja, hattuja, laukkuja, vöitä, huiveja. Ja meillä on vaatekappaleita noin 40 000 kappaletta ja 40 sitten 000. asusteet päälle. Niin. Joo. Tämä on melkoinen varasto. No niin, ja tuossa oli vielä sitten meidän niitä showpukuja, missä on paljon vanhojen maikkarilaisten TV-ohjelmien vaatteita. Historian ja havinaa. Kyllä, sieltä löytyy mukavaa sellaista. Ja tältä puolelta löytyy sitten sellaista historiahavinaa, että me pyritään säilyttämään mahdollisimman paljon aitoja vanhoja vaatteita, jotta ne on elokuvien käytössä. Eli Tämä on niin kuin leffapuoli. Joo, tämä on puvustajille tarkoitettu vasiten. Että täältä löytyy monen näköistä aitoa vanhaa vaatetta. Onko nämä siis kaikki Mannerheim-elokuvaan tehtyjä? Elokuva, jota ei koskaan valmistunut? On ja tästä puuttuu vielä jotain valmistettu, ehditty valmistaa tai ne oli 2 kertaa jo linjan päässä. Asetakit puuttuu, housuja, mantteleita, saappaita, päähineitä. Kaikenlaista löytyy. No jos tätä peilataan vähän siihen Napoleon-elokuvaan, jonka traileri katsottiin. Tässä on valtava määrä vaatteita. Niin kuinka paljon luulet, että Napoleon-elokuvassa on ollut? Kuinka monta metririviä? Tässä Mannerheim-elokuvassa oli 5 sotaa. Jo tarkoittaa silloin, että on 10 armeijaa eri aikoina. Niillä täytyy olla varasto erikseen aivan uniformuja varten, että joku tämmöinen 200-400 metriä rekkiä. Jos ajattelee, että 10 formua mahtuu metrille, jos on takkihousut, saappaat, päähineet, kaikki, niin sen mukaan kun laskee, että jos siellä täytyisi olla niissä joukkokohtauksissa vähintään 200 täysin puettua sotilasta. Sitten on näyttelijät erikseen, upseerit, stuntit. Tuossa katsoessani pikaisesti, että suunnittelijoita on ollut 2. Toinen suunnittelija on sen tyyppinen, että hän on tehnyt Batmaneita, Star Warsia, näitä viimeisiä. Toinen pukusuunnittelija on pitkän linjan englantilainen, joka on suunnitellut paljon
tämmöistä, niin varmaan on huolehtinut naisten vaatteista. Ja siellä on toinen puvusto on ollut sitten varmasti hoviväkeä ja päänäyttelijättäriä ja tämmöistä. Se on ollut erittäin iso elokuva. Miten nämä Mannerheim-elokuvan vaatteet eroavat siitä Napoleonin ajasta? Siinä oli valittu, siis Napoleonhan eli ihmisen iän, että varmaan muoti on vaihtunut. Trailerissa olevaan naisten puvustoon oli valittu semmoinen aikakausi kuin Empire, joka oli just siinä vallankumouksen jälkeen 700-800-luvun vaihteessa. Ja siinä oli vyötärö täällä korkealla ja sitten pehmeästi laskeutui. No niin, ja nyt me tultiin takaisin tänne meidän valmistuksen puolelle ja täällä ruvetaan nyt sovittamaan Napoleonin takkia. Ja meidän Marjo tulee auttaa tämän puvun sovituksessa teitä. Loistavaa. Nyt mä pääsen muuntautumaan. Niin. Tämä haasteellinen julistehan meillä on tässä tekeillä. Tämä on, näkee jo, että tämä on ikään niin kuin kuvausta varten tehtyjä vaatteita, koska muutenhan tässä täytyisi olla säämiskähousut ja tämä välttämättä on ollut valkoinen vormutakki, mutta meillä nyt ei ollut aikaa eikä mahdollisuutta saada sitä aikaiseksi. Ja nyt me laitetaan saappaat jalkaan. Jaha, eli Istu ja ojenna. Tälleen tämä pitäisi mennä aina. Niin, tämä menee, sulla on sotilaspalvelija. Tämä on siis väri on oikea, malli on oikea, mutta silloin Napoleonin takki oli ikään kuin kaartui täältä taakse ja oli maahan asti. Ja kun oli ratsutakki niin pitkä, niin silloin oli tässä täydelliset, niin kuin, se oli auki täältä sivuista kokonaan. Mutta näin me saatiin saman näköinen. Ja sitten kun me vielä saadaan tämä hattu, joka onneksi löytyy tuolta Kansallisteatterivarastosta, ja me tehtiin siihen tämä ruusuke, josta en osaa kertoa, koska en ehtinyt tutkia sitä koko juttua. Sovittu Mikon kanssa, että hän panee tämän alemmaksi vielä tuosta noin. Vielä alemmaksi. Ja sitten kun hän istuu tuolille, niin edestä alemmaksi jyrkän näköisenä. Ja hän istuu tuolla näin, niin sitten me todetaan, että me ollaan aika paljon oikein näköisissä. Tämä alkaa muuten olla aika täydellinen, mutta tuoli pitäisi vielä vaihtaa. Mä tiedän täydellisen paikan, mistä kuvataan. Lähdetään. Näin. Me ollaan tultu tänne Elokuvateatteri Maksimiin, koska täältä löytyy keisarille sopiva tuoli. Sitä aletaan ottaa kuvia. Näin. Mites silloin kädet tossa?